On mahdollista luoda kalenteri, jota muukin pystyy hallinnoimaan. Ja se tehdään tällä tavalla. Aloitan lisäämällä uuden kalenterin. Oikeaklikkaan ja valitsen Jaa kalenteri. Valitsen tästä asetukset muokkaaja. Varmistun siitä, että kyseessä on valvojat kalenteri. Lähetän pyynnön vastaanottajalle. Kun hän on hyväksynyt tämän, hän pääsee lisäämään kalenterimerkintöjä ja muuttelemaan niitä. Nyt nämä kaksi käyttäjää voivat lisätä muita opettajia tälle valvontalistalle. Ja se tehdään ihan normaalisti. Jos en pyydä vastauksia, en tiedä, sopiiko tämä heille. Olen nyt luonut kalenterimerkinnän ja myöskin tämä toinen, eli Peter, pystyy muokkaamaan tätä samaa kalenterimerkintää.